No niin, moro vaan kaikille. Se on Make tässä näin. Tällä kertaa esitellään mun kakkosetup, eli tää mun Roam setup, mikä mulla on täällä silloin kun mä täällä olen. Eli näppäimistön on ihan perus trustin joku paska. Tää on valot, silleen niinku taustavalot, mutta ihan hyvä ja toimiva näyttö. Kakkosnäyttö on Vievesonikin joku vanha. Logitech, vanha veiskemi, Logitech C922 Pro Stream. Sitten on 32-tuumainen 2K-näyttö Samsungi. Mun Roden mikki. Tää on hyvä mikki, mutta siinä pitäisi uusi standi omaa. Niin sit se olisi ihan ehjä. Ja mä oon jossain hankkiikin. Mutta sen aika ei ole niinku vielä. Vittu tai tarkennus, saatana.